Spike, mitä minä teen? Kaikilla 5 ystävällä on syöpä. Apple Dash vai Rainbow Pie, Pinkie Pie vai Flutterjack, Tigrery, voi kenet otan mukaan? Joko olette päättäneet? Jumalauta! Twilight, hän tahtuu perseesi. Ai, kakkaleipä. Onko teillä rubiineja? Ei. No joo, rubiineja, rapeana sitten. Mitä arvelet, Spike? Rubiineja, rubiineja. Spike, kuuntele! Miten valitsen? Ja kun sitten teen sen, suuttuvatko loput? Tai siis, jos antaisin oman lippunikin pois, silti 3 ponia pettyisi. Mitä jos... Annoksen, madam. Aiotteko syödä siellä sateessa? Ei nyt saada. Mitä ihmettä? Hei vain, kelpaisiko aurinko? Rainbow Dash, mitä sinä teet? Pilve. Aha. Selvä. Haista sinä, mursu paska! Aha. Hups. Anteeksi. Haista vittu! Yrität voidella minua, jotta saisit, mutta se ei onnistu. Ja nyt jos sopii, olen koko päivän vain halunnut voidella leipää. Sanoiko täällä joku Leipä. Ai, tämän täytyy olla pilaa. Kyllä. Ja... en arvannut, että palvelukset olisivat niin ärsyttäviä. Oi, no hei Twilight. Et kai pane pahaksesi. Me tässä teimme vähän kevätsiivousta. Aha. Ai, Et kai tee tätä lipun vuoksi. ei. Teen sen, koska sinä olet parsa. Ei! No, sinä ja Angel olitte kilttejä, mutta en hyväksy palveluksia ennen kuin olen päättänyt. Joten pyydän sinua lähtemään. Juhliin. Hän silloin antaa juhlalipun mulle justiin. Niin, Twilight? Toiset sentään yrittivät olla puhumatta lipusta. Hei, mikä lippu? Mikä juhla? Ettekö tienneet? Twilightilla on 2 lippua suureen kakkajuhlaan. Suureen vuosijuhlaan! Äkkiä nyt ovi lukkoon! En pysty päättämään, en vain pysty! Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Enkä pysty, kun en pysty! Silloinhan lippu on minun! Minä sain lipun! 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 En ole harjoitellut niitä liikkeitä tarpeeksi vielä. Tarvitsekaan.